Oh! Miten tää ei huomannut mua? Pamahtaako täällä? Okei, mä oon tässä. Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta Fortnite-videota. Tässä videossa mä ajattelin, että vois mennä pelkästään Epic-aseet haaste. Että saadaan käyttää pelkkiä eeppisiä aseita. Ja sitten siis kaikki hiilit, niin niitä kaikkia saadaan käyttää ja kaikki itemit. Mutta aseet saa olla vaan eeppisiä. Mä olisin myös tosi kiitollinen, jos tilasit mun kanavan, koska mä yritän saada 50 seuraajaa ennen tämän vuoden loppua. Se olisi ihan mahtavaa, jos saada se täyteen. Mä en halua mennä tuohon taloon, koska... Tai tuleeko tänne ketään? Ei tänne kyllä taida tulla ketään. Että kyllä mä nyt voisin sitten tehdä tänne taloon. Onko tää nyt chesti täällä takana? Ei mitään. Paitsi ton kalan mä voisin kyllä ottaa. Mä oon ihan sekaisin täällä talossa. En mä tiedä missä. Okei, täällä on ainakin se. Sininen. Onks täällä? Ei näy täälläkään asetta, ei edes chestiä. Onko täällä? On samassa paikkaa. Mä löydän edes chestejä täältä. Ei. Okei. Ja ei mitään. Grenaderi, kantoa. Okei, splashway. Täältä on kuollut jo aika monta pelaajaa. Mä oon nyt niinku top 28. Niin... Mä oon niinku jo yli puolet. Yli puolia parempi ja mulla ei ois vielä asetta. Mä vaan täällä hiilailen. Oho. Sinne lensi yksi plässi. Okei, täällä oli jossain se vessa. Okei, tulee eeppinen. Älä jaksa! Älä jaksaa. Ei voi ottaa. Vähänkö ois kiinnostanut tollainen kultainen gomba tässä, mikä siitä. Mä oon täällä. Mä vedän tän ja dashan. Okei, tää on 2 testiä. Taas pläsee. Miten täältä ei löydy sitä eeppistä asetta? Mä oon niinku löytänyt yhden kultaisenkin jo, mutta en eeppistä. Onks täällä? On. Yes. Okei, please. Ammuboksi. Ja. Ei. Mä en vaan löydä asetta. Mä oon jo top 20 ja mä en löydä vieläkään asetta. Okei. Miksi täällä on joku hälytys? Mitä täällä tapahtuu? Pamahtaako täällä? Okei, mä oon tässä. Saakohan tästä luuttia?
Mitä mä teen? Nyt se loppu. Kai. Onks täällä joku? Ei, täällä on shield pottu. Mut mitä toi juttu niinku oli? En tiedä, mutta mä ainakin tiedän sen, että tuolla on supply-droppi, josta voi tulla eeppinen ase, joka on tosi jees. Se mikä ei ole jees on se, että on ihan avoimella paikalla. Kultanen! Voi... Top 5 ja mulla ei oo asetta. Äijä. Mulla ei oo asetta ja mä oon top 5. Okei, mä oon jossain kaapissa. Oh. Miten tää ei huomannut mua? Miten tää äijä ei just huomannut mua? Okei, toi oli aika sokea. Niinku ei millään pahalla, mutta se oli aika sokea. Miksei mä löydä asetta? Mä osais puhuakaan kunnolla enää. Oh. Okei, nyt käy hassusti. Jes, kiitti. Ei. Toi just pelasti mut epäluun. Mä oon hengissä. Miten mä oon hengissä? Ei kiitti baaluunista. Äijä, come on! Mulla on siis vieläkin tää pallo. Tää on chesti. Please. Please. Oh, kiitti peli. Tää on tyli peli viimeisesti. Tää on ilma-aseita peli. Miksi mä oon ilma-aseita peli? Pitää vetää tää stormiin. Kiitos. Jos toi kuolis palliin. Mut eihän se kuole. Mulla on tässä ihan hyvä. Mut ei oo kyllä kauaa. Okei. Mä en tiedä kuinka onnekas mä oon, mutta okei, mä kuolin. Ei, älä jaksaa. Mä en edes löytänyt asetta. No, ihan sama. Prosentteja tulee. 0 tappoa. 2 tultiin. Pelin aikana aseita käytetty 0. Ja no, anyway. Ihan hyvä matsi.
Kiitti kun katsoitte videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa nyt tilata se kanava ja tykkätkää videosta ja jakakaa vaikka jollekin frendeille, mutta tältä erää se olisi moro.